No niin, se olisi sitten hyvää huomenta kaikille ja tiedättekö te, tai mikä nyt on, eli viimeistä viedään. Ihan viimeistä viedään, heinäkuu on ohi. Se on tää päivä ja sitten heinäkuu on ohi, että viimeistä viedään, että pätkähtää. Että pätkähtää, niin on se mennyt kyllä nää, kyllä aika on mennyt nopeasti ja kuukaudet kyllä. Kyllä ne on mennyt nopeasti. Kun heinäkuukin on jo ohi. Se on yhdestä päivästä kiinni ja se on sitten hei heinäkuu. Mutta ei siitä sen enempää siitä kuukaudesta, kun tässä on muutakin asiaa, niin tuli löydettyä. Mä löysin. Ai et, tossa. Mulla on nyt sitten, mä löysin tämmösen allas, tämmösen mä löysin itseltäni. Tää on Aino. Allasputkiharja. Nyt mulla on allasputkiharja, jos tuntuu, että mulla menee allas jos multa menee allas likaiseksi, niin kuin eli WC:ssä tai sitten keittiössä allas on likainen, niin mä voin tällä allasputkiharjalla koittaa sitä putsata puhtaaksi. Tällä allasputkiharjalla mä voin koittaa putsata sitä. Voin koittaa sitä putsata vähän puhtaaksi sitä. Näitä sitten. Sitten mä löysin, tääkin on Aino. Ja tää on kahvinkeittimen harja. Mutta, käy myös pumputtajankin. Voi pestä pumputtajankin. Kahvinkeittimen harja. Yes. Aino kahvinkeittimen harja on suunniteltu kahvinkeittimen ohuiden putkien harjaamiseen. Harjan avulla voidaan puhdistaa kahvinkeittimen vesiputket. Lisäksi harjaa voidaan käyttää muun muassa eri pannun kahvikoneen tai pumputuksen termoksen puhdistukseen. Harja soveltuu useisiin erikoistarpeisiin, kuten jääkaappien poistoputken puhdistukseen. Kahvinkeitin harja voidaan taivuttaa haluttuun muodoksi, ripustaa harja kuivumaan aina käytön jälkeen. Harjakset, nailonia, varsi, metallia, harjan halkaisia 10 milliä. Sitten allasputkiharja. Aino allasputkiharja puhdistaa pienet ja muut tukokset pesualtaiden viemäreistä ilman ympäristölle haitallisia myrkkyjä. Harja on suunniteltu erikoisesti lavuaarien viemärien puhdistukseen. Lisäksi sillä voidaan puhdistaa lattia, kaivon, kannen reiät sekä monet erilaiset erikoiskohteet. Harjaa voidaan taivuttaa haluttuun muotoon riippumatta kuivumaan. Se voidaan ripustaa kuivumaan käytön jälkeen. Harjan nailonia, varsimetallia,
ripustuskoukku, muovia, harjan halkaisia 10 milliä. Että sellainen on aino allasputkiharja ja sellainen on allaskahvinkeitin harja. Sellaiset täältä löytyy. Nyt voidaan vähän päästä putsailemaan sitten. Että tällä pitemmälläkin, vaikka tää on allasputkiharja, ei kun tää on niin allasputkiharja, niin tällä voidaan vähän, tällä pitemmälläkin voi vähän sohottaa tonne ehkä pumputtajankin, ja sitten tällä pienemmällä voi sitten yrittää pumputtajaa vähän harjaista. Sellaiset tulipas sitten löydettyä. Jep, hitto kun tää kohta tässä kainalossa. Mä laitoin siellä nyt sitä vauvan talkkia tähän kainaloon ja tähän kohtaan vauvan talkkia yritin laittaa tähän. Sitten mä laitoin vähän tänne ylös ja alas hajustetta ja tänne vauvan talkkia keskelle yritin laittaa. Mutta se vähän, se kutajaa pikkusen, niin sitä ei vittii se raapia. Sitä ihoa ei pitäisi raapia, mutta kun se jos se kutajaa, niin sitä täytyy raapasta, kun se slide. Siinä on sellainen kutina, niin mä sanon sitä aina, että se kutajaa sitten. Niin ei viittisi, sitä ei viittisi lähteä raapimaan sitä ihoa, jos sitä pieni kutina on. Näin. Mutta joo, tämmöstä nyt tähän aamuun. Nyt hörpitään kahvit ja kaikki on valmiina. On löytynyt noitosta ja noita voi sitten käyttää. Ja mulla taisi olla vielä jossakin tommonen pumputusharja toi putsausjuttuni. Ja sitten mä tuossa huomasin, että kello 13 mennessä kannattaa pitäisi ulkoilla, kun kello 13 viiva kello 17 runsasta sadetta on silloin ennustettu. Ja siitä eteenpäin kello 18 viiva 01 torstain puolelle on mahdollisesti sateita luvassa. Mutta kun se oli kello 13-17 kahdella vesipisaralla, että se tulee se vesi, siinä ei ole mitään epäilystäkään. Mutta sitten jos se on yhdellä vesipisaralla, niin se on, että se voi tulla, se vesi tulee tai sitten ei tule. Se joko tulee tai ei tule. Näin se on. Siinä ei ole mitään, siinä ei ole sanaa, että se tulee. Se tulee tai ei tule, näin se vaan menee. Niin sitä ennen pitäisi saada ulkoilut ulkoiltua. Sitä ennen yhtä saada ulkoilut ulkoiltua ennen kuin sen sateet tulee ja ne sataa sinne kello 13-kello 17, 5 tuntia. Se pitäisi tulla rankasti, että lähtee sitä vettä. Siihen asti. Ennen sitä pitäisi ulkoiltua, näin se menee. Mutta ei siitä sen enempää, tulipahan se nyt luikautettua. Kun näin. Torstai pitäisi olla paljon parempi sää, että silloin ei pitäisi kuulemma sataa vettä, koska on muutkin puhuneet, että torstai on paljon parempi sää. Näin. Mutta joo. Semmosta. Kiitos nyt. On Rasmuksen CD, en oo kauheasti kuunnellut Rasmusta, mutta hetkinen, mä en ole varma, oliko. Hetkinen. Mä en ole varma, laulaako Rasmus Hide from the Sun. Hide from the Sun. Mä en ole varma, laulaako Rasmus kappaleen tossa, mikä se nyt on, pahat pojat. Eli pahat pojat elokuvassa, missä on Vesa-Matti Loiri, sitten siinä on Peter Franzén, sitten siinä on Jasper Pääkkönen, sitten siinä on toi Lauri Nurkse, sitten siinä on vielä toi
niin oliko ne siinä? Eli Peter Franzén, Jasper Pääkkönen. Eli Peter Franzén, Jasper Pääkkönen, Lauri Nurkse ja sitten oli se toinen joku niistä yksi. Niitä oli neljä veljestä ja sitten Vesa-Matti Loiri. Niin se, pahat pojat, siinä tunnus, tietty tunnuskappale, niin se ihan Rasmus mun mielestä laulaa sen yhden kappaleen siinä. Siinä tietyssä kohdassa laulaa. Muistaakseni, näin. Mä en muista se, mikä se on se. Minun muistaakseni, jos mä nyt oikein muistan, niin sitä biisiä ei tässä levyllä ole, sitä tiettyä. Sitä kappaletta ei varmaan tällä levyllä ole, kun katselette biisejä. Mä en ole varma, onko se tuossa levyllä se kappale. Mut joo, ei tässä muuta kuin nyt äkkiä ulkoilemaan ja sitten odottaan, tuleeko sateet. Ja tänään pitäisi yrittää keritä peseen pyykkiä. Mun on pitänyt jo pestä vaatteita jo 2 päivää sitten. Mun olisi pitänyt pestä jo vaatteita 2 päivää sitten. Maanantaina mä en kerinyt peseen ollenkaan vaatteita, kun silloin oli se siivouspäivä. Eilen tiistaina piti pestä pyykkiä, mutta en kerinyt peseen pyykkiä. Nyt keskiviikkona, nyt pitää koittaa keritä se koneellinen vaatteita, saada taas pesaistua. Että on taas puhdasta vaatetta, kun tuntuu, että parhaat on jo pesussa. Kyllä vaatteet. Näin, että sitten ei ole taas että vaatteita ei olisi 2 koneellisen verran pyykkiä, vaan 1 kone, kun saadaan täyteen, niin päästäisiin paljon vähemmällä, niin ei tarvitsisi 2 kertaa, tai ettei tarvitsisi 2 päivää pestä vaatteita. Ensiksi pesee 1 päivän vaatteita, sitten pesee 2 päivän vaatteita, vaan saisi kerralla pestyä ne vaatteet pois yhdellä pesukerralla. Niin ei tarvitsisi moneen kertaan niitä vaatteita pesaista ja rullata tota pyykinpesukonetta moneen otteeseen, vaan se menisi kerralla kaikki. Kun sä peset kerran, niin se on that's it ja se on siinä. Puhdasta on ja taas mennään. Näin. Mutta nyt hörpitään kahvit ja mietitään sitä sitten sen jälkeen. Mutta nyt hörpitään ne kahvit ja mietitään sen jälkeen sitten touhuumista. Skuutissa on nyt akkua, sillä päästään liikkeelle. Mut täytyy vaan katsoa, miten sitten video toteutuu. Mut mä en usko, että se video tulee livenä. Et se on hankalaa yrittää siinä ajaa ja pitää sitä liveä yllä ja lukee ajon aikana samalla kommentteja. Siitä ei tule yhtään mitään, että se voi olla, että jos mä yritän ajon aikana katsella kommentteja ja katsella kommentteja ajon aikana, niin ihan varmasti se voi olla, että silloin kaadutaan, kun mä en katsele sitä, että miten ajetaan, vaan mä yritän keskittyä kommentteihin. Ihan varmasti siinä voi tulla kaatumisia tai törmäämisiä, jos mä en seuraa liikennettä ja seuraa sitä, miten skuutilla ajetaan, jos mä yritän seurata jotain ajon aikana, jotain live-kommenttia. Niin siinä tulee vahinkoa sitten, jos mä yritän ajon aikana katsella jotain live-kommentteja. Niin siitä ei tule mitään. Rupee seuraan skuuttiajon aikana noita live-kommentteja, että joku laittaa kommenttia, niin mä yritän katsoa kommenttia. Siitä ei tule yhtään mitään, kun mä yritän seurata silmäkovana kommentteja ja yritän samalla keskittyä ajamiseen, niin siitähän ei tule yhtään mitään. Näin. Se pitää vaan tehdä se live sitten sillä, että siinä ajetaan pelkästään, kun on live. Eikä siinä keskitytä katteleen kommentteja ajon aikana, vaan sitten, kun on pysähdytty, niin sitten voi katsoa niitä kommentteja. Näin se menee. Sillain se pitäisi tehdä, että ajon aikana ei keskitytä
ollenkaan mihinkään kommenttiin, vaan keskitytään ajamiseen. Ja sitten kun on pysähdytty, niin silloin on, voi katsoa ne kommentit niin paljon kuin lähtee. Niin se pitää toteuttaa. Mutta se pitää vaan katsoa se, että miten se kännykkä saadaan pysyyn sitten sillain, että kun ajetaan, niin se ei lähde kuin viita suhi töyssystä tai mistään muustakaan, että kun ajetaan, niin se, että se kännykkä ei sitten lennä kuin viita suhi sitten. Näin se menee. Mut joo, ei siinä sen kummempaa, niin semmoista miettinyt taas. Näin, tuli vähän eilen tuossa mietitty, että miten sen toteuttaisi. Näin, enkä rupea katsoa mitään videoita, että miten muut sen on tehnyt. Jos ne on ajanut skuuttiliveä, niin mä en rupea katsoa, miten muut sen on tehnyt. Mä tein sen omalla tavallani ja näin poispäin. Mä en katsele muiden, miten muut on tehneet sen. Tehkööt muut miten tekee, mä tein sen omalla tavalla ja sillä mennään. Sitten tulee oman näköseni ja näin. Ei siitä sen enempää. Mutta nyt pillit pussiin ja kahvit naamariin ja sitten ei muuta kuin ulos menoksi, sanoi Antti Lenoksi, että ei sitten jäädä odotteleen, että tuleeko ne sateet yhdeltä vai kello 13, eli kello 1 ja kello 17, eli kello 5. Sillä välillä pitäisi sataa niin, että lähtee, mutta ei siitä sen enempää. Nyt kahvit naamariin ja sillä mennään. Oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Eli kahvin täytteistä keskiviikkoa kaikille.